Onko se siellä? Eka mä menin, että siellä on Maija. Sitten mä ajoin tonne levähdysalueelle. Siellä oli Saari ja Junto. Ne lähti sieltä jätepuhdistuslaitokselta pois. Mä ajoin siihen, mihin yleensä laitetaan mopos, kun mennään Sivaa. Sitten mä katsoin, tuossa on tuolla Sivarin näköistä koona, mutta ei se voi olla käynnistä. Huudata vaan kileä. Kato, 2 naispoliisia kävelee vaan haalareissa. Mä olin moro. Poliisin työskentely. Kohta katsot ne. Saatana. Täällä on vielä kommentterit siihen päälle. Joo, siis siellähän poliisit ilmeisesti puhalluttaa, et en sit tiedä pitäisikö mennä joukkoon. Juttele ihan mukavia vaan. Joo. Herkullista. Onhan se. Siellä ne tallustaa sinisissä asuissa huomioliivit päässä. Kattelee tuleeko ai vittu, löin nenäni kameraan. Tuu takas tähän vittu, joku lintupaskoo päähän uudestaan. Siellä niin katsotaan jääkö kukaan kiinni, ei oo vielä tähän asti kukaan jäänyt. Puhallutettiin. Mä mietin sen takia kun tulinkin. Joo. Jääksi pyhätettiin Janne tuohon varmaan kanssa? Sai luvan lähteä. Jannenkin sitten puhallut. Joo. Kukaan ei näytä jäävän